Nyt reikä routaa, kädessäsi minut kosteaksi saa. Saatan laukaista kuudesti, ei vaaran menoa haittaa. Pitäisikö meidän rauhoittua jätkät vähän? Telekkarikki on mennä seinällä. Vittu! ABC, ABC. Viipurin portilla ABC. Kahvia. Pieni kahvi. Iso kahvi. Sä Tommi. Tavallaan semmonen pikkunen pieno sisäinen hymy, mutta sille muuta. Kaavu petee silmissäni Päästäkää minut pois. Ottakaa satana. Astun mukaan rinkiin, niin helvetin kuumaa. Sielua polttaa. Ripustaan itsesi liekaan. Olet valmis palamaan. Toimistossa tehdään töitä siellä. Toimistoruotta. Aikalapsen liikkuva toimisto. Käytetään kaikki aika hyödyksi, mikä saadaan. Ja lapsille tiedoksi, mitä tämä todellisuus on tässä bändihommassa. Työtä. Ja työtä tehdään myös syntikkaläppärillä. Koska meillä ei sitä läppäriä työtä. Sponsorit voi ottaa siis yhteyttä. Keep the money coming. Mikä on nyt hätänä? Niin, siis hyvin kanuun. Yritettiin korjata tuossa matkalla Joensuun. Ei oo, mistä? Lappeenrannasta Joensuun. Meinattiin tehdä semmonen elokuva, kun kato Stallonella on tää Over the Top, missä se ajaa rekalla ja vääntää kättä, niin me tehdään Hangover the Top. Missä vaan podetaan krapulaa siinä. Oksanella ja paskanella haudat. Paskanella hoos. Tunne vahvistuu, mutta katsella sittuu. Kultakaa aina syyllisyys, alkaa iäisyys. Auttakaa, päättyy kun sydän pysähtyy. Kun rakkaus vaiennetaan, eikä sitä enää rauhassa. Keikon keivas nainen rietas, meno on raju ja lähtee toivu. Kohta pitää mennä soittamaan. Valitettavasti. Miltä tuntuu? Jännittää. Mikä jännittää? Tullonsa jännittää. Niin minuakin. Se jännittää paljon enemmän kuin se, että miten se menee. Kyllä. Ja eikö se haittaa sun periselle mennä, jos sille ei oo? Kukaan ei huomaa sitä. Se on just näin. Tommi, sinä oot fiksu mies. Kyllä.